Nyt ollaan jännä äärellä. Kylän kauneimman tytön kanssa vihdoin menossa treffeille ja nyt jännittää, että onko meillä mitään kemiaa. Mä toivon, että sä puhut noista mailoista, vaikka onkin perjantai. Mut mun mielestä tää on hyvä lähtötilanne. Yes, let's do it! Eikö me tehdä sama järjestys? Vetsit eka ja Joo. vähän vakoili tuosta sun bagista, että mitä siellä oli. Niin lähdetään 50, 54 ja 58. Ja se on varmasti hyvä monikäyttöinen joka puolelle. Kyllä. Et sit katsotaan siitä 58 tai 54 Joo. ehkä, että onko löydetäänkö me jotain vähän kivemmän tuntusta. Ja ekana 50. Mä tykkään koneen käyntiin, niin sä voit alkaa sohi. Selvä. Mikä bounce siinä on? Mä laitan ihan stanu bouncella. Bounce, onko 10 S? Heti tuntuu, että innoissaan nyvitään vasemmalle. Saiko pidettyä nyt sitä vähän keskemmänä? Se oli hieno. Tää on ollut semmonen niinku 100 metrin maila mun käsillä. Joo. Siellä se aika lähellä on. Niin. Katon, tuo edellinen oli ainakin tosi hyvä lyönti, katsotaan tosta noin. Niin se eka oli vähän adrenaliini, lähti vähän pidemmälle, mutta 98, 99 on ollut nämä seuraavat. Miltä se balanssi tuntuu siinä mailassa? Aika helpon näköistä heti kylmiltä. Kyllä. Ei saa tarttua vielä taakse ja kiihyttää. Siinä oli aika puhdas osuma ja hyvät spinnit, 9 tonnia siinäkin. Muutama metri oikealla, mutta kyllä me putille päästäisiin. Kyllä. On loistava maila. 5-4, seuraava vetsi. Mä tarjon sulle sitä 10 S, eli standardigrindilla. Toimii hiekasta, toimii märältä, toimii kuivalta. Sitten vähän tämmönen villimpi näköinen uusi, tuli viime vuonna tämmönen J. Vähän korkeampi. Puhutaan tuosta faceista, niin se on vähän korkeampi tuo kärki. Ja sitten kun me käytetään lyöntipintaa, niin siinä on ne urat ihan päähän asti. Tää on tää vähän klassisempi ja siinä näkyy tää ruostuu tää pinta. Ja se on niin kuin idea näissä vetseissä. Kyllä. Mut muuten tää mailla pysyy tuolta takaa tyylikkään kiiltävänä. Mut sitten tää full face, niin tää on varsinkin jos käytät hiekasta, niin se voi olla kiva. Niin testataan molemmat. Ehdottomasti. Mulla oli viime setissä toi high toe vai mikä se nyt on. Niin. Kyllä. Täällä lyö soket. Aika kaunis lyönti. Ihan keskiviivaa. Aivan keskiviivaa. Kyllä se lyö. Jussi sanoi, että hän on nyt iskussa, niin Kyllä. niin on ollut kyllä hyvää vetoa tässä. Nyt taisin vähän nykästä tonne vasempaan. No, ei ollut paljon. Muutaman metrin, mutta osuma oli silti hyvä. Joo. Ja mitta, tässä nyt Trackmanissa lyödään tuolla RCT-pallo, niin kattoo, eka lyönti oli 90 ja sitten 9,8 ja toka oli 90, eli aika toistettavaa. Koitettiin niitä spinnejä saada. Saatiin vähemmän. Mittakin lyheni. Joo, Kato, näin hyvä ei ollut niin hyvä osuma. Ne edelliset oli just tuo 9 tonnin spinnin luokkaa. Joo. Sekin oli 8700 ihan hyvä, mutta se osuma oli ehkä ei ihan niin puhdas. Kyllä. Nyt kuulosti kivalta. No nyt kuulosti, että osuttiin. Kyllä. Muutama metri pidemmälle siitä ja pikku draw. Todella hyvä maila. Kokeillaan sitä high toe. Kokeillaan sitä. Ja noissa täysissä swingeissä se ei ehkä samalla lailla huomaa sitä eroa, mutta sitten varsinkin kun ruvetaan vetämään vähän lähipelilyöntejä, niin kokeile tolla vedät täydet swingit kanssa ja sitten vähän lyhyempiä, mitä sä tykkäät pelaa, onko se 50 metriä, 60 metriä sulle, niin testaappa sitä. Vedään ensin täysswingi. Yes. $60 senttiä oikealle, et en mä eroa hirveästi huomaa. Ihan superhyvää lyöntiä just. Oma. Mitä on tapahtunut? Onko ne mailat vai onko niin. mies? Nyt oli vähän alaurasta, niin kuin Juha sanoisi. Mutta silti. Toi oli niinku ei ollut puhdas osuma. Ja ihan peleillä. Viimeinen tämmönen niinku yritys. Nyt tuntuu, että osuttiin. Joo. Aika hyvä. Kyllä. Tästä kun katsoo nyt lukuja, niin ne oli jopa toistettavammat tuolla Jillä. Mä en tiedä, kerkeet se täydessä swingissä vielä huomaa sitä pohjaa, että se tuntuu erilaiselta, mutta kokeile just vähän niitä tatsilyöntejä, että miltä se tuntuu sulla. Se oli vähän paksi.
Taidan hakata tuota ruohoa nyt. Joo, siinä on vähän enemmän sitä pohjaa. Joo. No, nyt oli kivan kuulla. Yes. Kyllä mä tykkään tästä mailasta, että en mä niinku äkkiseltään pysty sanoa mitään näiden kahden välistä. Että just se ajatus siitä, että hiekalla tästä voisi olla iloa. Kyllä, ja sitten kun me mennään syvään raffiin, niin just se, että jos me aina saada ihan täyttä kontrollia siihen palloon, niin sitten se, että jos se osuma vähän vaihtelee päivittäin, niin tässä voi olla mahis saada pieni pikkusen spinniä lisää ja kontrollia siihen palloon. Ja toisia saattaa se visuaalisuus häiritse, mutta jos ei se sulla on, niin kyllä mä sanoin, että se voisi olla ihan kiva. Ja tää uusi, tosiaan tuli viime vuonna tää J-grindi, eli kun katsotaan näitä kirjaimia, niin tuo J, niin siinä on tuossa keskellä vähän enemmän, vähän paksua, mutta siellä on silti hiontaa tuolla takareunassa aika paljon. Ja se, minkä sä huomaat, on tästä kannasta aika kapea. Niin ja tää tarkoittaa sitä, että kun se on tuosta kannasta kapea ja hiottu, niin kun me lasketaan käsiä esimerkiksi bunkkerilyönnissä tänne, niin se liukuu vähän helpommin sieltä. Helpommin menee sinne. Kyllä. Se voi olla ihan hyvä vaihtoehto. Kyllä mä luulen, että tällä mennään, tällä Jillä. Loistavaa. Ja sitten tulee se viimeinen, artistin yksi tärkeimmistä työkaluista, niin 5-8. Siihen meillä on standardi löytyy, sitten meillä löytyy leveäpohjasta ja sitten löytyy tämmöistä tosi hiottua. Eli sitten kun tykkää oikeasti leikkiä ja avaa sitä lapaa, niin tämä antaa siihen vaihtoehdon. Niin kokeillaan vähän, että millä sä löydät. Ja tässä mä tykkään tosi paljon siitä, että sä itse sanot mielipiteitä. Tuossa on vielä toi 12X, mikä me testattiin edellisessäkin videossa, niin siinä on vähän enemmän bouncea. Niin ota vähän sokkona siitä, älä välttämättä mieti. Otetaan, ja lyödäänkö tuota? Lyö sillä semmosia peliomaisia, että kyllä me 5-8 varmasti pitkällekin se saadaan, mutta enemmän niitä tatsilyöntejä kuitenkin tulee. Aika kivasti nousi. No kyllä. 8000 spinniä. Mutta ei se nyt taaksepäin tullut, siellä selvästi meni raffiin. Juu. Sitten toinen maila, en kerro mikä se on, lähdet siitä kokeilemaan. Onpa kyllä nätti tämäkin. Piikki suora. Joo. Eikö se ole se idea? Sanoin ja sitten taas kesällä ollaan, niin osoitellaan minne sattuu. Käytät se 5-8 bunkkereista? Käytät. Et se on sulla sit, entä greeni ympärillä? Juu, se on eniten mä sitä siellä käytän, että mä oon nyt vasta niinku herännyt siihen ajatukseen, että niinku 5-4 itse asiassa semmoiset rullaavat on ehkä järkevämpi lyödä. Tää on niinku tämmöistä opettelua, että strategisia virheitä turhaa tehdään. Joo. On kyllä ihanan tuntunen maila. Joo, sit vielä 3. Mä vähän tuossa kattelin noita samalla, että miten sä käytät sitä mailaa ja sit toi. Mä teen sit omat ehdotukset. Siinä on 3. Ei tässäkään mitään vikaa. Joo, ja noin visuaalisesti niissä ei ole hirveästi eroa niinku yläpuolelta, mutta pohja on sit tosi erilainen niissä. Ja miten sit, tykkäät sä avata lapaa tai muokata sitä lyöntiä? Kyllä, siis Jarkko Raski sanoi, että jos joutuu avaamaan lapaan, niin sitten olet tehnyt virheen niin kuin kentällä. Ja minä teen tunnetusti virheitä, niin mä oon tämän tästä niissä, että mä joudun niin kuin mennä 25 metriä. No nyt meni vähän liikaa. 32. Huomaat sä itse niin kuin pohjan tuntumassa eroa? Oliko joku niin kuin helpomman tuntunen? Mä en siellä keskimmäisellä lyönyt yhtään tämmöistä. Joo, mä voin antaa sulle sen vielä uudestaan. Ota siitä vielä keskimmäinen uusiksi. Ui. No siinä oli se 25 metriä. Kyllä. En mä tiedä, siis jokainen niin tällä kun sen laittaa, niin se menee niin tosi hyvin siihen. Joo. Tää ekana sä löit sillä vähän leveämpi pohjasella. Se on tosi hyvä, jos niin kun pelaa pehmeältä maalta eikä ehkä niin paljon availe sitä lapaa. Sitten sen jälkeen keskimmäisenä sä löit tällä 8C, ja viimeisenä noita kunnon nostoja samalla. Eli tässä on tää kaikista eniten hiottu. Ja tää on just semmonen, että tälle ei oikein ehkä suoran lavan lähetäkään edes lyömään. Että tää on aika lailla niinku tosi levällään niin sanotusti toimii. Eli matala bounce on lähtökohtaisesti ja paljon hiontaa. Viimeisenä oli se 5-8, 12X. Taisi olla, eikö Juholle tullut mun mielestä kyseinen, taidettiin katsoa. Eli sama idea, paljon muokattava, mutta suoraslyönnissä vähän enemmän bouncea. Se ei tästä matolla tietenkään niin helposti aukee, niin sitten mä mietin, että
mä tiedän, tää viimeinen, millä sä löit noita loppusijoita, tuntuu aika hauskalta lyödä tuosta matolta, nousee aika kevyesti, mutta se, että millä kentällä me pelataan, tarvitaanko me terävää etureunaa, Kyllä. Niin siinä mielessä ehkä mun arvio, että se 12X voisi olla hyvä. Mä luulen kanssa. Mä vähän aloin nyt miettiä sitä, kun sä sanoit, että ei lyödä suoralla, ja mä vähän niin kuin joudun välillä, mä oon niin surkea, että mä oon siellä täällä kusessa aina, niin mä tarvin suoraan. Kyllä. Tää on siitä, että ihan niin kuin hyvätkin pelaajat, varsinkin Joo. Suomessa, kun on vähän pehmeämpiä kenttiä, Joo. niin tää on aika herkkä siitä suorasta lyönnistä. Ja tää taas sitten tää 12X, niin tässä on selkeästi saatu pehmeämmäksi tuo etureuna, jolloin se maila tulee sieltä melkein keli kuin keli. Et hyvillä käsillä sä lyöt tämän vaikka niinku asfaltilta korkealle, mutta ehkä se tilanne, missä sulla on, että jos on raffissa bunkkeri yli, niin siinäkin tää toimii Kyllä. varmaan paremmin paperilla ainakin. Mennäänkö sillä? Lähdetään sillä, mä suosittelen. Haluan heittää yhden pienen kommentin, että jos 5.4 on se, niin se high toe. Mutta siinä on se 10. Se on niinku tavallaan standardibounceista muokattu semmonen, venä kun mä etin se high toe tossa. Eli tää on niinku sama määrä bouncea toi 5.4, eli niinku standardimäärä, eli 10, tai se niinku midi. Mutta sitten tää pohjamuoto on vaan vähän tehty erilaiseksi kuin se ihan stanu. Eli siinä on niinku ajatuksen se, että tämäkin, että 12 lukuna on isoin, mutta se kun me mitataan se tuosta suoraan keskellä, missä se on korkeimmillaan, niin se on se 12, mutta kun me avataan, niin se ei kasva suhteessa, jolloin se pysyy koko aika semmoisena aika hyvänä määränä bouncei. Ja sitten tämä 5.4J on tosta vähän leveämpi, joka tarkoittaa suoralla lavalla, kun lyödään, niin me saadaan siihen vähän matalampi bounce, eli me saadaan se hyvin siitä väylältä lähteä. Mutta jos me lyödään pehmeämmästä tai hiekasta, niin silloin täällä on vähän enemmän sitä massaa, jolloin tämä ei ehkä niin pahasti sujahda pallosta ali. Ja jos se vähän meinaa sujahtaa, niin sitten täällä on enemmän sitä haitoa, mikä vähän seivaa. Joten kun mä mietin, niin tämä on mun mielestä aika hyvä niin tukee toinen toisiaan. Kyllä. Yes. Mies tietää, mitä se tekee. Loistavaa. Sitten se tärkein osa bagista melkein. Eli driveri. Vanha vitsi, että kaveri ottaa 3 chippiä greenille ja sanoo, että pakko mennä treenaan drivea. Niin, no mutta ei sitä olisi joutunut siihen tilanteeseen, että drivessa on hyvä, eikö se niin? Kyllä. Ja raudoista, mä ihan vähän tsekkaan sun vanhaa bagia. Joo. Mä tiedän, mitä sä oot käyttänyt. Aika klassisella ollaan menty. Joo. Noi olisi varmaan nyt ne, millä me lähdetään liikkeelle. Mä en tarjoa sulle nyt lähtökohtaisesti täysin samaa vartta, mikä sulla on. Okei. Jos näyttää siltä, että me tarvitaan painoa, niin mä tuon sen sulle, mutta meillä on tässä nyt aika hyvä vaihtoehto. Eli mä otin nyt niinku stiffejä, sun vanhat oli klassiset Dynamic Goldin S300. Joo. Elikkä semmoista 128 grammaa painavat stiffit. Nämä on kaikki vähän kevyempiä, osa on 120 ja kevyimmät on siinä 105. Joo. Haluan nähdä vähän, että miten sul toimii, ja samalla lähdetään kokeilemaan paria eri lapaa. Eli vaihtoehto meillä on tälle vuodelle tullut AI Smoke. Tällä me saadaan varmasti vähän, mä veikkaan, pituutta siihen. Ja katsotaan, että ne korkeudet pysyy hyvänä tai ettei ne mene liian pitkälle. Se on selkeästi helpompi lapa lyödä, mutta tosi hyvän näköinen. Et ei ole semmoinen möhkö ollenkaan. Et katsotaan tätä niin aika ohut päältä, kivan näköinen. Sitten vähän vielä pienempi lapa, Apexin Pro. Tuli viime vuoden loppupuolella. Joo. Ja tässä on just niin kuin vaihettavaa painoa, jos halutaan swingipainoa säätää. Pohjan leveys näissä on niin kuin muutaman millin ero, mutta tää on vähän lyhyempi lapa sit niin kuin kannasta kärkeä. Eli vaatii vähän paremman osuman. Varsiini, mä en tiedä kokeillaanko kaikki läpi, mutta tuossa on vaihtoehtoja, on 105 Modusta, 120, 105 Dynamic Goldia, klassista Project Xn Stiffiä ja siitä on toinen vielä Project Xn IO. Niin mä haluan nähdä vähän, miten sä reagoit siihen, ja ei ole väliä millä lähdetään. Kokeillaan IO ja tämä Smoke ekana. Sehän tässä on, kun tässä on niin helvetisti noita vaihtoehtoja, niin niinpä. Se on niinku haastava. Mä mietin, että se varmaan ajatus kuitenkin sullakin, että sä haluat totta kai hyvännäköiset mailat, mutta se, että pelaaminen olisi kivaa, helppoa, ja siinä vaiheessa, kun sä vedät toista päivää putkea, vaikka kuvaatte tai olette pelaamassa, että sä jaksaisit lyödä niillä. Että noi vanhat on vähän, mä veikkaan on vähän sellaiset, että jos se swing ei ole ihan terävimmillään, niin sit se ehkä sakottaa sua. Kyllä. Niin kokeillaan, että olisiko jotain pikkusen helpompaa tai kivempaa vielä. Lähdetään perus 7-raudalla, ja tässä on nyt Project X IO ja 110 grammaa stiffi. Ja siis tää on graffittivarsi? Ei, se on teräsvarsi. Harjattu teräs. Mä luulin tätä graffiti.
Niin. Siinä meinasi heti tulla, minä en tällä lyö. Ei. Kato, seniorigolfarihan mä, että sinällä se saa jo lyödä graffitilla. Joo, mutta se on hauska, se on haluttu tehdä vähän erinäköiseksi, mutta se on ihan teräsvarsi. Here goes. Oho. Pikku draw sieltä. Oho. Ja tosiaan, no siitä tuli matolta vähän spinniä. Ei asettunut, rullas menemään. Joo. Aika toistettavasti tulee. Joo. Mä oon tämmönen Rangen John Daly, sit kun siirrytään kentälle, niin mä oon Jussi. Hyvä osuma kuulostaa mun mielestä. Joo. No smashit, olikohan nyt se vähän karkas oikealle, no äskeiset oli suoria, mutta... Hyvä drawta siihen. Joo. Nyt oli hyvät smashit. Todella hyvät. Kuulosti terävältä. Joo. Kato, 146 smashi. 158 ilmassa ja tossa nyt just matolta kun lyödään, niin palloon tulee vähän vähemmän spinniä ja toi lapa muutenkin tuottaa vähän vähemmän spinniä. Kyllä. Mutta sitten se oli 26 metriä korkea ja tuli ihan hyvässä kulmassa alas kuitenkin. Niin tässä on vaan se, että tommosessa lavassa siellä on pikkusen enemmän sitä ruutia. Kyllä. Ja huomaat varmaan itsekin, että harvoin ehkä 160 ilmassa tulee lyötyä. Ei. Mä siis ihan valehtelemaan, niin juuri päässyt nuilla siihen, että se on 150 se loistava lyönti. Ja keskiverto on semmoinen 132. Joo. Niin kuin rautaseen. Kyllä. Niin silloin siinä mielessä just sä voit olla ihan hyvä kandidaatti tällaiselle lavalle, mistä saadaan vähän ekstraa, jolloin se varsinkin pelitilanteessa, niin sulla ei tule sitä fiilistä, että tätä pitää lyödä erityiskovaa. Voit luottaa siihen, että se maila tekee, vähän auttaa sua. Kyllä. Eikä se ole pahan näköinenkään, että just se, että mitä on pelännyt, että se on tästä päältä liian leveä, että se vaan niinku häiritsee silmää sillä lailla, mutta ei tää ole paha. Ei ole paha. Sitten kokeillaan vähän samalla, lapa vaihtuu ja varsi vaihtuu, niin mä koitan katsoa vähän, että miten sä reagoit näihin. Laitetaan tää Apexin Pro-lapa ja sitten laitetaan Dynamic Goldin Mid 115, eli vähän vastaava varsi kuin sulla on aikaisemmin ollut, mutta pikkusen kevyempänä. Kiitoksia. Kokeillaan. Ja just, että minkä takia mä tarjoan sitä kevyempää vartta nyt alkuun, on just se, että se olisi pidemmän päälle pelatessa parempi. Joo. Ja sitten kun katsotaan sun vauhteja, niin usein tarvitaan painava varsi myös senkin takia, että se vähän rauhoittaa jollain tavalla sitä liikettä. Mutta sun tapauksessa just se, että jos olisi helpompi tehdä se liike, niin se olisi aika kiva. Niin, ei kule niin lujaa. Aika nätisti se lähtee. On ja tosi toistettava. Että oli 3 metrin tarkkuudella noin pari lyöntiä niin kärimitassa. Miten toi korkeus vähän alta 26? No se on sun vauheilla itse asiassa aika ideaali. Okei. Et se on vähän riippuen kuin kovaa lyödään, niin sulla toi 25 on aika hyvä. Joo. Se on todella toistettava. Oho. Tehdään silleen, että mennään muutama lyönti, käydään vähän läpi, niin me saadaan karsittua. Nyt uudestaan toi edellinen se iSmoke-lapa, mutta Moduksen 120 stiffillä varrella. Noniin. Eli se on semmoinen 115 grammanen kans. Joo. Vähän eri tuntunen. Joo. Katsotaan, että miten sulla osumat tulee. Toi edellinen nyt ainakin oli tosi hyvä. Karkas taas vähän. Joo. Ja siinä varressa on selkeästi erilainen potku. Ja minkä sä esimerkiksi huomaat tossa, että aikaisemmin kun sä löit sillä lavalla, sillä toisella varrella, se korkeus oli vaan vähän reilu 20 metriä. Nyt se oli 28 metriä ja tuli vähän pehmeämmin alas. Mutta smash oli silti korkea. Eli se pysäytysvoima tulee enemmän tossa lavassa siitä, että se tulee korkealta alas, eikä pelkästään spinnillä. Kyllä. Pitkiä siivuja, niin kuin ei Jussi tommosia lyö rautaseiskalla. Ainakaan ennen. Niin. Sä löit kyllä hyvin nyt tuota palloa. 1.40 smasheja. Ja tästä kun me katsotaan, miten toi kaari käyttäytyy, niin tällä Modukselle selkeästi se draw ei tule aina takaisin, se jää vähän helpommin tonne. Se ei välttämättä ole huono asia, että just tiedetään, että jos kumpi on sun missi,
Niin. Pelkäät sä enemmän yleensä kentällä oikeata tai Pelkää. vasenta? Sä pelkäät oikeata. Pelkää oikeata. Niin Yritän lyödä sitä droona. Niin siinä tapauksessa me halutaan varsin, mistä se potku tulee. Mutta mikä tässä oli silti hyvä, oli toi smassi. Mieti 141 ja rauta 7 smassit. Kyllä. Ne on aika kiva. On ihan älyttömiä. On ihan älyttömiä. Eli tossa lavassa on kyllä potentiaali, mutta tämä Moduksen varsi ei täydellinen ollut siihen. Luvut oli ihan hyvät, mutta se mitä sä haluat nähdä, niin se ei tullut ehkä niin usein sieltä. Seuraavana itse asiassa mä tein tosta, niin kokeillaan vielä, että mä vähän niin karsin molempia samaan aikaan, lapaa ja vartta. Niin Dynamic Goldin 105, eli vastaava varsi kuin sulla on aikaisemmin ollut, mutta tosi paljon kevyempänä. Ja tuolla Pro-lavalla. Smash 139. 105, 245. Tossa olisi niinku ne mitta olisi semmoista. Kyllä. Ja niin kuin huomataan, niin toi Pro-lapa on sellaisen ehkä puolikkaan mailan lyhyempi kuin tää iSmoke. Kyllä. Se on molemmat hyviä. Kyllä. Mikä niinku ensimmäinen fiilis tosta vähän kevyemmästä? Pakko sanoa, että en mä sillain niinku huomaa sitä eroa. Että ehkä tässä on niinku adrenaliinia ja näin, mutta että jotenkin niinku hyvältä se tuntuu. Ei se huonolta tunnu, niinku, että sieltä 15 grammaa olisi vähemmän kuin niissä omissa. Niin. Kyllä. No nyt tuntuu, että osuttiin. Eli tolla nyt kun mä itse näen vaan tästä suoraan, että kun toi kevyempi varsi, niin sulla vähän hajontaa alkaa tulee ehkä enemmän. Ei paljon, mutta mä katson vaan sun lavan asentoon, niin se ainakin noin 3 lyöntiä nyt, niin pieni hajonta tullut. Nyt aloin lyömään niinku samaan osoitteeseen. Joo, nyt se oli hyvä. Nyt se oli hyvä. Joo. Kokeillaan mites sulla itse, onko sulla fiilistä tosta, se, että toi toinen menee vähän pidemmälle, onko se sun mielestä niinku kiva juttu? En mä välttämättä tarvi rautaseiskalla 170, että sitten kohta ei drive kanna pidemmälle. Niin. Kyllä. Elikkä se on siis niinku vähän näiden modernien lapojen, että ne totta kai niissä, kun me mennään katsomaan niitä speksejä sieltä, niin siinä on vähemmän loftia. Siinä on tarkoituskin, että pallo lähtee kovempaa ja matalemmalle spinnille, että me saadaan se pidemmälle. Mutta se, mihin näiden se pysäytysvoima perustuu, on just se, että se menee silti korkealle. Ja se, että se saadaan vähän helpommin korkealle matalalla spinnillä, niin sitten vaan sunkin tapauksessa tarkoittaa, että se pallo menee sitä aika pitkälle. Kyllä. Ja jos meillä ei ole sitä tarvetta, niin nyt me huomattiin selkeästi se ero siinä. Me voidaan todeta, että se on ehkä vähän liikaa. Se on siis mahtava. Siis tuntuu aika upealta lyödä 170 metriä rautaseiskalla. Kyllä, mutta sitten se tuo muuten bagiin vähän erilaisia ongelmia. Et siinä mielessä tämä Pro vastaa vähän lähempänä ehkä sitä, mihin sä oot tottunut. Kyllä. Osumassa pitäisi tuntua lähes yhtä pehmeä kuin Blade. Että on aika kiva. Ja tuossa on muutama varsi ollut ihan hyviä. Tämä kevyempi ei tuonut meille suoraan sitä kaivattua. Kokeillaan vielä yhdellä varrella tämä Pro. Katsotaan miten mies reagoi ja sitten mä tarjoan mun ehdotuksen. Noniin. Varmistetaan, että se on hyvä. Mahtavaa. Kiitos. Eli se varren painoluokka oli se, mistä mä tykkäsin sulla, mutta tää on sitten vähän ehkä jäykemmän jopa tuntunen. Jolloin se tuntuma käsissä on tietenkin erilainen. Joo, tässä on semmoista niinku äijämeininkiä. Nyt tuntuu niinku hyvältä tää semmoinen jämäkän oloinen jotenkin. Kyllä tällä voisi pelata. Ne on ollut ihan hyviä molemmat. Nättiä pientä droota. Joo, mä katson vähän vielä lisää lukuja tuolta tietysti. Joo. Elikkä mä katson vähän, miten se tulee osumaan dynaamisesti se maila ja missä kulmassa tulee alas. 46 astetta landing angle tarkoittaa sitä, että pallo pysähtyy kyllä tosi hyvin. Ja tässä kun me katsotaan, niin matolta just lyödessä varsinkin, niin spinnit vähän ehkä tippuu, jonka takia toi menee ehkä vähän pidemmälle. Et luonnossa sitten se pikkusen jää lyhyemmäksi. Kyllä. Et toi ei missään nimessä ole huono vaihtoehto. Lyö pari sillä vielä lisää ja katsotaan. No nyt lyötiin kärjellä. Joo. Mut se Juho, se Mapen taakse vienti oppitunti, niin se niinku muutti kaiken. Et niinku tajus vihdoinkin, että mitä pitäisi tehdä ja mitä on tehnyt väärin.
Eli toi ei ollut huono, mutta mä näin tuolla muutamat paremmat luvut aikaisemmissa versioissa. Niin katsotaan, pitääkö tää paikkaansa. Joo. Ja sit mä uskon, että me ollaan aika lähellä maalissa. Ainakin rautojen osalta. En sano mikä varsi, enkä sano mitään, anna mennä vaan. Sokkotreffeillä nyt sitten. Oi, aloin vähän kuokkimaan. Liian innoissa. Eli sieltä se tuli. Smashi vähän parani siitä edellisestä varresta. Mitat, spinnit, kaikki oli niin kuin sisätiloissa aika hyvät. Haluaisitko katsoa tästä, että miten se laskeutuu nyt? Että... Joo, voin näyttää vähän jyrkempi nyt, 47,4. Mutta katsotaan niin kuin korkeus, tää 29 metriä. Sä löit aikaisemminkin täällä tosi hyvin tämmösiä pikku droota ja mitat menee itse asiassa tosi samoissa. Toi 145 metriä ilmassa tällä kombolla oli sulle aika hyvä. Se oli vähän missi ja se oli 140 metriä, mutta silti pysyttäisiin pelissä. Joo. Onko sulla mielipidet näistä kahdesta viimeisestä varresta, millä sä oot lyönyt? Tää meni vähän oikealle. Ehkä se äskeinen jotenkin, mutta... Joo. Tässä on hyvin... No molemmat ei ole niinku täysin oikeeta, että katsotaan vähän. Älä kuokki vaan. Vaihdetaan varsi. Aloin miettiä kaikkea. Ei mietitä. Se on jännä, miten se välillä tulee tuo, että sitä alkaa yhtäkkiä niinku lyö nyt todella hyvin ja rennosti tuossa. Sitten alkaa semmoinen, että pitäisi lyödä hyvin ja rennosti. Ei lyödäkään enää hyvin ja rennosti. Siitä. Kiitoksia. Se oli aika kiva. Aika virheä. 139 smashia, 28 haittia. Joo. Vähän spinnas enemmän, jolloin se muutama metri jäi lyhyemmäksi. Mutta silloinhan se voisi asettuakin jopa Kyllä. Joo. On tää kyllä. Miltä tää tuntui? No, kyllähän se tuntuu hyvältä. Kyllä se tuntuu törkeää. Joo, mä oon nyt vähän näiden kahden välissä. Vielä muutama tällä, niin varmistetaan. Sitten saat sanoa itsekin mielipiteen kahdesta viimeisestä. Se ei ollut niin teknisesti hyvä lyönti, mutta lopputulos oli ihan ok. Joo. Nyt on vähän kiire. No niin, mä tiedän. Vähän kiire suunnanmuutoksi. Mä kerron sulle tästä näin mun mielipiteen. Me lyötiin tuossa aika monella varrella. Ja siinä oli, siellä oli hyviä, siellä oli ehkä ei niin hyviä. Ja alkuun siellä oli tää Dynamic Goldin Mid 105, eli vähän vastaava kuin se sun oma varsi, mutta kevyempänä, niin se vaikutti musta parhaalta. Sitten me lyötiin ihan loppuun tällä Project X:llä, mistä sä sanoit, että tää oli vähän semmoinen miehekkäämmän tuntuinen, vähän jämäkämpi. Mutta jollain tavalla sä selkeästi tykkäsit siitä, mutta se osuma ei ollut ehkä ihan niin hyvä. Ja sitten meiltä löytyi tuolta vähän vastaava, eli Project X:n IO. Ja mikä näissä on, niin tää on vähän niin kuin Project X:n tuntuma, tää vähän niin kuin miehekäs varsi, mutta tässä on enemmän niin kuin selkeästi liikettä. Ja sä sanoit, että sä haluat nähdä sen drawn, niin tässä IOssa olisi sellaista, siinä on vähän semmoista potkua. Stiffinä 110 grammanen, eli vähän kevyempi kuin sun aikaisempi, mutta näytti tosi helpolta. Niin se voisi olla ihan, ja tää on hauska sun kommentti alkuun, että onko tää graffiti varsi. Tää on harjattua teräsvarsi, että vähän erinäköinen luukki ja huomaat, että siinä ei ole niitä steppejä, eli tää on tämmönen teipperedi tasaisesti. Kyllä, wow. Se olisi varmaan mun suositus sulle. No niin, kyllä mä uskon, sä näit sen mitä siellä tapahtuu. Kyllä, ja sitten lavaksi me valittiin tää Apexin Pro, ja vaikka olisi vähän houkutus ollut valita toi Smoke, että oltaisiin saatu 170 metriä rauta seiskalla, niin sit just järjellä ja pelin kannalta me halutaan sulla vähän kuitenkin sitä kontrollia ja spinniä ja sitten ei niin pitkiä rautaseiskoja ehkä tarvita. Se on kaunis. Ja mä uskon, että ensi kaudella tällä niin me nähdään paljon virkkuja. Näin, kuulostaa hyvältä. Sitten. Ei päästä vielä driverin makuun, mutta tärkeitä mailoja nääkin. Ja Kallaveellahan on tunnetusti tosi paljon vaihtoehtoja siihen ehkä rauta 4 ja driverin väliin. Joo. Vähän haastattelin sua ja sä sanoit, että se puu 5 on ollut sulle lemppari viime edellisestä bag-kokonaisuudesta, niin totta kai sillä me lähdetään kokeilemaan. Ja semmonen me toivottavasti saadaan sinne sun bagiin. Sitten hyviä vaihtoehtoja siihen vielä voi vähän kokeilla, eli utility, rautaa,
vähän vastaava tyyli itse asiassa, kun me katsotaan, tää on Kallavelle aika siisti tullut, että tää Pro-lapa, mikä sulla nyt tulee, niin visuaalisesti et huomaa oikeastaan mitään eroa. Näin. Ja tää on tehty vähän niin kuin driving iron idealla. Wow. Eli se voisi olla hyvä bagissa. Siihen saa jopa saman varren tai kevyemmän kuin se sun rautasetti. Joo. Sitten puu 5 testataan, puu 3 testataan, siinä on eri vaihtoehtoja. Ja sitten tämä Utility Wood, mikä viimeksi herätti mielenkiintoa. Eli idea, taitaa olla Kallave ainut markkinoilla, joka tekee sitä, niin hybridin ja väyläpuun vähän sekoitus. Joo. Ja idea tulee siitä, että se on vähän lyhyempi kuin väyläpuu, mutta menee pidemmälle kuin hybridi, jolloin kun meillä on raffissa tai me halutaan baari vitosia saada perille, niin tämä maila lähtee selkeästi matalempana, mutta menee, siinä on aika paljon tehoa. Mielenkiintoinen kokeilu. Kyllä. Niin, onko sulla fiilistä, millä lähdetään testaamaan? No pitäisikö meidän se utility nyt alta Vedetään pois? Utilityllä eka, ja tässä on nyt vakiona meillä, eli nämä tulee aina liimattuna. Joo. Niin, tässä on 115-grammanen tämä midi-varsi, millä sä ihan ok löit, mutta me saadaan tästä nyt kuitenkin se lapa. Kyllä. Tietää, että miten se käyttäytyy, niin lähdetään sillä. Ihan saman näköinen on tää. Ihan saman näköinen. Eli jytsi litsi. Takakeno mentiin heti. Mä käyn hakemaan sulle vielä kohta vähän kevyemmällä varrella ton saman, Joo. niin kokeile pari sillä. Koko ajan hakkaa maa. Joo, ja se on just, että kun laitetaan rauta 3, kun meillä on teräsvarsi, niin se paino kasvaa niin paljon, että se voi olla aika raskas maila. Tää varsi ei ole ehkä ihan optimi sulle, tää on mun bagista, mutta se on selkeästi kevyempi. Okei. Niin nähdään, että toimiiko se kevyempi tossa utility-raudassa. Ainakin parempi osuma. No oli. Mut joo, ja tuolla niinku vaikea sit se draw ehkä tehdä, että toi on X-stiffi varsi ja Joo. se on tarkoituskin pitää vähän oikealla se pallo. Jos katsotaan ball speedia ja smashejä, niin pallo menee nyt vähän oikealle, mutta sä osut selkeästi paremmin. Todellakin osutaan palloon. Ja toi voisi olla, että tossa ei ole meillä nyt kaikkia varsia tohon noin, mutta Joo. se näyttää, että toi kevyempi graffitivarsi voisi olla utility-raudassa ihan hyvä olla. Kyllä mä vaan kiskon niitä sinne oikealle. Ihan järkyttäviä. En saa niinku... En tiedä, nyt näytti ainakin, että jos lapaa auki siinä lähtöasennossa aika vahvasti. Me katsotaan. Anna, ja just älä kontrolloida, mennä vaan. Kyllä mä lyön niitä tonne. 188. Ei ole helpoin mailla tietenkään, Ei. varsinkaan tuollaisella vähän ylijäykällä varrella. Kyllä. No, katsotaan. Sinne oikealle. 149 smashi. Joo. Ja tää on niin kuin nähdään tuosta kaaresta, se on selkeästi matalempi ja menevämpi. Kyllä. Toi varsi ei ole nyt sulle oikea. Joo. Kyllä me aika suoraan huomattiin se, että jos me tällaista utilityä laitetaan mahdollisesti bagiin, niin se pitää olla vähän kevyempi se varsi. Tää oli 85-grammanen. Joo. Niin jotain tätä painoluokkaa, mutta sitten ehkä vielä vähän pehmeämpi. Joo. Silleen se toimisi. Sitten mielenkiintoinen seuraava. Lähdetäänkö kokeilemaan sitä utility woodia? Kokeillaan. Puu 3 mulla on niinku sakannut, niin mä ajattelin, että jos tää tulisi niinku siihen puu 5 kaveriksi. Hyvä osuma heti. Katos. 207 metrinen ensimmäinen lyönti ja ensimmäinen kosketus. Ja mitä tosta heti nähdään, että se oli tosi hyvä lyöntinä, mutta silti toi haitti tuolla 18 metriä. Kyllä. Eli ton idea on pitää se pallo aika menevänä ja matalana. Ei olla ihan vielä Juhon lukemissa. Ei siellä ole koskaan. No, se voi olla, ettei samoja mittoja saada, mutta jos pääset tuloskortissa samoille lukemille, niin sehän se on se mikä merkkaa. Se olisi jotakin uskomatonta. No, nyt taisin vähän humpata. No katos, aika vähän. Joo. Eli tästä kun me katsotaan nyt tätä riviä, mikä sulla on tullut, niin ilmassa 180 ja 207 total. Joo. Seuraava 180 ja 210 total. Ja viimeinen vähän huono osuma, 178 ilmassa ja 203 Kyllä. total. Eli tässä voisi suositella, että se sun rauta 2 tilalle, jopa vaikka on tosi erinäköinen, mutta toimii vähän niin kuin rautamailla. Kyllä. Painoa tuossa edempänä, lähempänä. Mikä itse fiilis? On
hyvän tuntunen maila. Eli sit just se, kun se pysyy matalana, ei tarvitse pelätä, mikä ehkä hybrideillä välillä käy se, että vastatuuleen pallo nousee korkealle. Niin tällä me saadaan vähän purevampaa. Niin kyllä. Tää voisi olla siihen sun jopa driving ironin tilanne. Niin. Ja loftimääränä sun vanha driving iron oli 18 astetta tai 19 astetta, mutta aika samannäköinen kaari. Kyllä. Sitten puu 5. Vähän kattelin, minkä näköinen sulla oli tuolla sun vanha, niin puu 5, iSmoke maxi lavalla, eli sillä niin sanotulla standardilavalla. Sitten Tensein sinisellä 65-grammasella stiffillä. Kiitoksia. Katsotaan. Sensei Tensei. Ei, vähän jännitti. Otetaan nyt vaan rento lyönti. Ei osunut hyvin. Miten mä saan näitä nyt karkaa oikealle taas? Niin Parempi se toinen maila oli kuin tuo. joo. Nyt osuttiin. Mikäs mitta se sun puu 5 on ollut? 190 on hyvä lyönti ilmassa ja sen 205-210. Joo. Mutta Mutta se, että sanotaan, että semmoinen 180 ilmassa on se semmoinen niinku aika perus. Joo. No nyt osuttiin. No jep, 190-20. Joo. Aivan piikkisuora. Kyllä. Ja mikä tossa sit siihen UVC verrattuna, niin toi on vähän korkeampi. Joo. Toi on 7 metriä korkeampi, jolloin se tulee jyrkemmin alas. Se oli 37 astetta. 40 astetta alkaa olla jo semmonen hyvä, istuu kriineihin. Eli tosi erityyppinen maila kuin se UV. Kyllä. Mutta siinä mielessä, vaikka metrimäärällisesti menee vähän ehkä päällekkäin, Joo. niin eri käyttötarkoitus. Toi sininen profiili varsinkin on aika looginen, että se joustaa tavallaan keskeltä vähän tasaisemmin. Että siellä ei ole mitään niinku ääripäitä. Kyllä, kyllä. Mutta kun mä katson tuota kaarta, niin tossa ei ole mitään vikaa. Se on Kyllä. enemmän nyt loppujen lopuksi ehkä semmoinen fiilisjuttu. Koska ei, tää on aika hyvän tuntunen varsi tämä. Se on tosi hyvä varsi. Pitäisikö meidän kokeilla? Voidaan mennä sillä. Mennään Ethän sä täällä. tiedä, jos siinä on uusi favorite. Just näin. No niin, ja nyt mä hain sulle sen 17 astetta UV. Niin. Ja kokeillaan, saataisiko puu 3 korvike. Niin. Vähän osuttiin maahan, mutta ei olla lähellä, ei olleko 70-80 metriä Juhon mitalla. Niin, mutta sä et osunut siihen paljon. En osunut. No. Ei saa. Ei vaan tuu niitä. Se, että se olisi sen niinku 200 ilmassa ja juoksisi sen 20 metriä siitä, että siinä olisi se selkeä etu. Toi menee jopa lyhyemmälle kuin se 19-asteinen. Kyllä. Mistä se johtuu on se, että kun se spinni tippuu niin matalaksi, että se pallo ei enää pysy ilmassa. Eli vaikka me saadaan lähtönopeutta pallolle, niin se ei enää pysy ilmassa. Jolloin se 19 toimi sulla paremmin, mutta sitten se menee edelleen sen puu 5 kanssa vähän päälle. Just näin. Mielenkiintoista. Nyt oli terävä osuma. Nyt osuttiin. Mutta ei siltikään. Joo, ei ole selkeää eroa. Ton parempaa smashia, niin eiköhän se ole siinä. Kyllä. Summa summarum silti molemmat UV toimi hyvin. Niin. Erilaisia. Kyllä. Et ehkä tämä 19 vielä paremmin. Niinpä. Ja siinä mielessä bagiin, että ei ehkä samaan aikaan puu 5 bagissa, mutta varsinkin tuulisilla kentillä tai jossain, niin se voi olla helpompi pitää matalampi ja se pysyisi pelissä. Et kriineihin tää istuu ehkä niin kivasti. Joo, mutta väylältä. Niin, ollaan pitkällä ja tää on muutenkin semmoinen bagi-osa-alue, missä voi olla erilaisia vaihtoehtoja. Kyllä. Ne ei aina ehkä ole samaan aikaan. Ja tää on tosi hyvän näköinen. Kyllä. Tosi niinku kaunis. Ja sitten kato nyt kuinka kaunis se on niinku muotoilultaan. Ja sitten vielä where the magic happens. Ei, ne on vaikeita valintoja nuo. Puu 3 ja rauta 4 välissä, niin siinä on niinku 10 mailaa, mitä voisi tuntea. Kyllä. Kokeillaan Max 3 HL, eli Max High Launch, mikä on käytännössä vähän sama kuin puu 4. Siinä on 16,5 astetta. Joo. Ja just samalla varrella, 65-grammasella stiffillä, kokeillaan sillä. On hienon näköinen. Eli pitäisi olla aika samanlainen kuin toi sun
Niin. Puu vitonen, mikä tuossa todettiin, että on hyvä, mutta Kyllä. jos parikymmentä metriä saatais tai jotain sellaista niin lisää, niin olisi kiva. Ei, vasuriin. Hyviä smasheja niin kuin pääsääntöisesti. Katsotaan nyt. Ei nyt mitään paineita tarvitse ottaa, mutta lyö hyvin. Maata hakataan. Voi Jeesus. Ja sit se on vähän yliyrittämisen makua. Niin... Ei. Tuo vaan tänne, mä vedän samalla lavalla, mutta haetaan vähän eri vartta. Katsotaan itse asiassa samalla varrella, mutta painavemmalla. Joo. Katon, että auttaako se sun rytmiin jotenkin. Joo. Voi Jeesus, älä Jussi. Siinä oli jo vähän niinku ajatusta, mutta... Saadaanko me sitä 3 tonnia? Ei saada. Mutta se niin kuin nähdään, niin toi osuminen vaikeampaa, ei ole niin toistettavaa. Kyllä. Et sit vaikka tuolla UV:lla ja puuvitosella niin. Sä osuit kuitenkin. Sitten me mietitään pelin kannalta, niin et sä haluut, vaikka siellä par vitosella kun sä lähestyt, niin sä haluut sen hyvän osuman ja varman 200 metriä. Eikä semmoisen epävarman arvan. Noi UV ja puu vitonen on niin paljon niin kuin helpompi sulle. Kyllä. Et se voi olla nyt haastava täyttää ehkä se seuraava matka siitä, mutta koitetaan vielä toisella puu 3 nupilla ja toisella varrella. Jos löydettäisiin joku, mikä olisi semmoisen 200 ilmassa, niin se olisi meidän tavoite. No se olisi. Ei ole helppoa näillä käsillä. Eihän se ole helppo mailla. Siinä on nytten 3 HL ja Max D nimellä. Eli tää olisi just ehkä vähän helpompi saada ilmaan ja ehkä vähän helpompi kierrättää sitä droota. Mutta sitten mä laitoin tähän vähän selkeästi erilaisen varren, eli Ventuksen TR ja 7S. No nyt oli ainakin... No nyt lähdettiin sitten lentämään. 195 ilmas 215, se oli aika lähellä jo. Se oli aika lähellä. Kuuli heti osumasta, että ihan erilainen. Kyllä. Jes, nyt aletaan ole. On se käsittämätön. Nyt on se 3000 ja... Nyt se on, eli me laitettiin lapa, mikä nostaa vähän enemmän spinnaa. Nyt se oli hyvä osuma, se spinnas vaan sen verran enemmän, että se ei mennyt ihan niin pitkälle. Mutta tässä on niinku selkeästi potentiaalia. Kyllä, todellakin. Vähän käsillä lyötiin. Mutta joo. Ja siinä mielessä mä niin. Tykkään tosta lavasta, että toi vähän estää sitä palloa, ettei se menisi oikealle. Joo. Niin sulla se on selkeästi rennompi lyödä sitten. Kyllä. Noin. Nyt menee 200. 200 ilmassa 220. Kyllä. Se tunsi se heti. Oli aika hyvä. Vähän karka. Vielä viimeinen. Yes. Se ei mene ihan 294. Eli tää varsi oli sulle selkeästi hyvä. Kyllä. Kokeillaan vähän vähemmän vielä loftia ja sitten tässähän totta kai tässäkin kyseisessä nupissa me voitaisiin vielä säätää. Mutta mä katon, mä laitan 15 asteisen niin kuin perinteisen puu 3. Katsotaan mitä sieltä tulee, päästäänkö pidemmälle, onko parempi ja sitten pikkusäädöt, mutta tää varsi selkeästi toimi sulla. Et se oli heti hyviä osumia ja niin kuin toistettavasti. Kyllä. No nyt lähti ainakin. 210. Joo, se jäi vähän matalaksi. Älä lyö käsillä. Eli just tossa tullaan siihen, että jos se pallo ei ole riittävän korkea, eli sen takia kun me otettiin nostokulmaa pois, mutta kun se ei nouse tarpeeksi, niin se ei lennä niin pitkälle. Joo, vaihdetaan. Ei ole niin hyvä. Mulla on vielä ihan viimeinen tuolla toisella lavalla. Eli niin kuin huomattiin, niin kun pallo ei nouse niin helposti ilmaan, niin se jäi niin kuin 10 metriä liian matalaksi. Ja... Niin se edellinen kombohan, niin sehän koko ajan se oli vähintäänkin ok se lyönti. Että ihan... Juuri se. Tuossa on vielä ihan viimeinen vaihtoehto, eli
Sama 15 astetta, mutta lapa, mikä ihan pikkusen pitäisi ampua korkeammalle. Eli paino on vähän eri paikassa. Mutta jos ei, niin sit mä luulen, että se eka, mikä me löydettiin tosta, niin se on tosi hyvä vaihtoehto. Kyllä. Oi, kun tuntuu hyvältä. Mutta karkaa. Ei me noin paljon haluta sivuun. Vieläkin se karkaa, mutta 196. Ja 219. Tietenkin se oli vähän tommonen Kyllä. hukki. Niin. Olisiko nyt semmonen mappemainen, että tulee sieltä? No ei se ihan. Vähän jäi roikkumaan sinne. Jäi 220, tää täyttäisi sen. Se on aika lähellä. Kokeillaan vielä. Joo. Mä sain yhden viimeisen fiiliksen. Tää on niinku mitan puolesta ollut hyvä. Todellakin. Mut se osumaan puolesta se ykkönen oli silti paras. Niin. Kokeilen sitä ykköstä, otetaan ruuvista asteita pois. Joo. Katsotaan tekisikö se saman, että menis vähän pidemmälle. Tää on nyt se niinku kaikista helpoiten nostava puu 3, eli Max HL D. Joo. Ja 16,5 astetta, mutta nyt ruuvista käännettiin -1, eli 15,5. Mutta silti se lavan profiili, vaikka asteluku on sama, niin lavan profiili on eri, eli se pitäisi nousta helpommin. Noniin. Taidan vetää vähän kainaloa. Juu. 179. Eli tää spinnaa selkeästi vähän enemmän. Joo. Tää on niinku todella toistetta, mutta se jää vähän mitasta. No nyt oli kyllä hyvä lyönti, mutta riittääkö se mihinkään? Ei. Se Mut smashit oli kyllä. hyvä. Eli lopputulokseen niin otetaan sieltä varsia, tästä nuppi, eli Max 3 D-malli, 15 astetta, Ventuksen TR7S vaikutti olevan aika Kyllä. automaatti sulla. Ihana. Sitten driveri. Noniin. Vanhalla driverilla, niin mikä on ollut missi, tai onko vahvuus tai heikkous? Tai... Kyllähän mun taidolla missailla vähän minne sattuu, se on vähän päivän riippuvainen, mutta nyt tässä missi on ollut itse asiassa semmonen niinku huukki, syöksyhuukki. Okei. Täällä simussa. Joo. Sitten me lähdetään iSmoke Max, 10 puokki. Ja laitetaan kuule sama varsi, kun sulla tuossa puu 3 toimi. Sen ei tarvii olla sama varsi, mutta se on ainakin hyvä lähtökohta. Voi että. On kaunis maila. Myyty. No niin. Se oli siinä. Se oli helppo. Siis, mä käyn laittaa kahvit tulille. Niin. Eikö se ollut ihan... Se oli aivan virheitä. Niin. Ensikosketus. Ensikosketus. Wow. No nyt taisin lyödä oikealle, mutta... Sekin on hyvä, että tuntee mihin se lähtee. Joo. Herranjestas. Se oli hieno lyönti. Kyllä. Oi. Pikku faaderosi. Niin. Katsotaan noita speksejä vaikka, avaa vähän vielä itse, että mennään lisää tuolta, niin noilla vauhdeilla Smassi 148 ihan ok oli. 2500 spinni, ihan täydellinen pelispinni. Eli silloin kun me haetaan sitä kontrollia, niin ei tarvii olla niin kuin kaikista matalin se spinni. Kyllä. Ja sitten tää on vielä kaiken lisäksi, tää on aika lailla optimi, kun me puhutaan sun mailanpään nopeudesta. Ei tässä oikein niin kuin voi sanoa hirveästi, että mitä voidaan parantaa. Että jos mä sanon, että osu 2 milliä keskemmälle lapaan, niin se on siinä. Kyllä. Mahtava maila. Kerro tästä vielä sitten. Kerrotaan. Tästä säädöstä. Ja sitten niin fittausnäkökulmasta, niin me lyötiin tuossa aikaisemmin noita puumailoja ja kaikkia, löydettiin se varsi ja painoluokka. Kyllä. Niin ei sen välillä tarvitse olla niin vaikeeta. Kyllä. Meillä on tuossa salkullinen kaikennäköisiä lapoja ja varsia tuossa mun selän takana, paljonkohan 50. Niin. Ja tällä kertaa ensimmäinen melkein niin tuntui heti hyvältä. Ihan törkeää hyvä. Ja tosta iSmokeista, eli tämän vuoden Paradigm,
Joo. lavasta, niin tää on se maxi, eli niin sanottu standardimalli. Joo. Ja mitä tässä on tosi hyvä, että me lähdettiin 10 puokkiloftilla, niin tässä on tosi paljon vielä säätöjä, että me saadaan sitä palloa vähän enemmän vasemmalle, vähän oikealle, avattua lapaa, suljettua lapaa. Ja sitten tämä slideri weight niin auttaa siinä, että jos me vaikka missataan kannan puolella, me voidaan saada vähän lisää ball speedia sillä, että se massa on siellä osuman takana. Tai toisinpäin, jos meillä tuntuu, että lapa menee kiinni tai lapa jää auki, niin me voidaan sillä vaikuttaa siihen, että se käyttäytyy vähän eri tavalla. Eli siinä on niin kuin monikäyttöinen ja tämä paino on tänä vuonna selkeästi vaikuttaa. Et viime vuoden Paradigmin mallissa, vaikka oli huippulapa sekin, niin se ei ollut niin iso vaikutus siinä. Eli tässä on niinku säätöjä vielä fittaajan näkökulmasta aika paljon lisää. Kyllä. Ja jos me standardilla saadaan noin hyvät luvut, niin mä sanon, että kesällä muutamaa ruuvia vähän käännetään, niin sehän on elämän paras golf-kesä. Kyllä. Wow, siis upea maila. Mitä mieltä? Kyllä mä voisin sanoa, että tuo driverin valinta oli helppo. Kyllä. Että tommosia, jos pystyt kesällä tinttailemaan tossa, niin kyllä saatana joutuu itekin ruveta reena. Kiroilin muuten tähänkin videoon. Manninen se onnistui kiroilemaan tähänkin videoon, vaikka ei se ole itestä tää video. Mä käyn hakemaan pari putteria, niin mennään tuohon greenille. Yes, puttitesti. Siihen otettiin riviin vähän erilaisia puttereita. Niitä mallejahan miljoona lisää, mutta tässä nyt vähän keskusteltiin etukäteen, millainen sulla on ollut ja mistä sä voisit ehkä olla kiinnostunut. Mä laitoin tähän näitä paria eri mallia. Tää on tää Milledi, eli AI1 Milled. Koneistettu lyöntipinta, tommonen kuparinen, todella tyylikäs. Kyllä. Ja ihan klassinen blade-putteri. Sitten mä otin tosta vähän erilaisia, mutta esimerkiksi tommonen AI1, normaali white hot insertti tälle vuodelle tullut. Pikkusen pehmeämpi tuntumalta. Ja mikä näissä molemmissa on ideana on se, että siellä on vähän tekoälyä käytetty. Ja te näette, tuolla on tommonen ikkuna tuolla takana. Kyllä. Se ikkunasta näkee, että se lyöntipinta ei ole tasainen. Ja sama juttu tässä Milledissä, tässä ei ole vain ikkunaa, mutta se lyöntipinta ei ole tasainen, joka tarkoittaa, että kun me lyödään vähän kannasta, vähän kärjestään, niin se ball speed olisi aina silti sama. Ja idea siinä olisi, että me minimoitaisiin meidän 3-puttiset, koska meidän vauhti olisi hyvä. Kyllä. Ja sitten sen lisäksi totta kai täällä on painoa vähän kärjeskannassa, joka helpottaa, että se lapa ei pääse kierähtää siinä huonossa osumassa niin paljon ja pallo pysyisi linjassa. Ja vaihtoehtoja on tosiaan erilaisia. Lähdetään nyt ihan siitä, että vastaavanlainen kuin sulla on ollut. Perusblade, lyödään sillä ja katsotaan löydetäänkö jotain eroa. Eka tehtävä, niin lähet hakee fiilistä vaan ja sanot omia ensimmäisiä kommentteja, mitä tulee. Kyllä. Demoputterit on tosiaan 3/4, eli ne on vähän lyhyt, mutta se tilataan sitten tietenkin oikein pituisena. Kyllä. Kato Jussin peruslyhyt. Kun me kehtaa jättää se aina lyhyeksi. Sitten se on 60 senttiä ohi. Mut hyvin rullas. Juu. Huomaatko tuntumassa, onko vähän erilainen tai onko hyvän tuntunen? Aivan loistava maila, aivan loistava maila. Entä visuaalisesti? Siis kaunis, mä tykkään. Tää muotoilu on niinku tämmönen klassinen. Tää on niin lähellä sitä, mikä mulla on ollut aikaisemmin. Että sitten kokeillaan, eli sä sanoit, että sä voisit ajatuksessa tykätä vähän leveämmästä. Eli tää on tää double wide. Kyllä. Elikkä semmoisen muutaman sentin leveämpi tähän suuntaan. Ja tässä on nyt pehmeämpi insertti, mutta tässä tuut selkeästi huomattu sun massaa tuossa lavassa. Niin pitäisi olla ehkä helpompi saada pallo perille, niin otapa pari puttia. Niin. Nyt oli pelkäsi sitä massaa ja vedin ihan selkeää niin liian vedä ihan omalla fiiliksellä. Mieli tekee tämmöistä, mutta tuntuu, että mä en saa tällä mitään aikaa. Onko mulla lapa? Kyllä se pitäisi olla kohteessa. Se oli hyvä putti. Katsotaan, mä annan sulle tosta vähän eri vaihtoehtoja. Elikkä nyt sun tähtäys on, se pitäisi olla vähän niin kuin vasemmassa reunassa, niin sit se menee tohon reikään. Vähän starttaa tonne. Noniin. Ja sit mä haluan kokeilla sulle, eli toi sama lapa malli, eli kun me katsotaan, niin sama muotoinen, mutta katos kuinka pitkä tää on. Yes, wow. Eli toi on tälle vuodelle tullut, sanotaan cruisereiksi. Just. Ja tosta ei pidetä ihan sieltä putterin ylhäältä kiinni, vähän alempaa, mutta mikä olisi idea, että sun ranteet olisi rauhalliset, siinä olisi massaa ja sä voit antaa se mailan tehdä enemmän töitä.
Kyllä lähtee nätisti ja nyt ei jääty lyhyeksi. Ja mä tykkään tästä seniorin mitasta, että ollaan niinku... Kyllä. Nimittäin. Mut nyt pitäisi vielä oppia puttaamaan. Joo, mä katson vähän sitä tähtäystä, miten se menee. Anna mennä vaan rennosti liike. Mä pusken. Meillä on vissiin upotettu yhtä. Vaihdetaan reikää kohta. Joo. And the magic of editing. Jokainen menee kuppeen. Nyt on hyvä. Nyt oli rento putti. Niin, käytetään Juho tota koko ajan ja leikataan aina toi. Mutta se oli rento putti. Joo. Miltä toi tuntuu tommonen pidempi niinku ajatuksena? Ei ollenkaan huonolta. Ihan todella hieno rulli. Joo, ei ollenkaan huonolta. Tässä on jotakin tämmöstä niinku vanhan liiton herrasmiehen niinku mittaa tässä, että tän kanssa vois kuvitella niinku olevan kun on kyykyttänyt Mannisen Juhaa kentällä, niin sen jälkeen vaan... Ja tuohon cruiseriin ja tähän just erona, vaikka visuaalisesti on tosi samannäköisiä, niin tuossa on 140-grammanen varsi, kun tässä on 90-grammanen. Eli koko sen mailan massa on kasvatettu. Kyllä. Jolloin tavallaan sä voit vaan antaa sen mailan tehdä töitä ja sun ne luotat, että se pysyy suoraan. Ja kun mä katson, mihin linjaan toi lähtee, niin toi on todella hyvän näköinen. On. Et selkeästi tämmönen pitkä, paksummalla gripillä on... Joo. Voisi olla sulle aika hyvä vaihtoehto. Kyllä. Ihana automaatti. Tää on hyvän tuntunen. Mä oon vähän sitä mieltä, että me ollaan löydetty. Mä luulen kanssa. Tää on aivan ihana. Eli silloin kun asiakas tietää vähän mitä se haluaa, niin tää on yleensä helpompaa. Kyllä. Eli vanhassa putterissa sulla oli paksumpi grippi, mutta nyt me tuotiin vähän massaa siihen lapaan ja massaa siihen varteen. Niin mitä mä näen, niin toi sun lapakontrolli on selkeästi niin kuin... Joo. Eli tällä lyhyemmällä ja molemmilla malleilla, mitä kokeiltiin, niin vähän pallo meni välillä oikealta, välillä vähän vasemmalta. Tässä ollaan niinku osoitteessa aika lailla. Kyllä. Kyllä mä tykkään. Tää on todella kaunis. Todella. Ja mä tykkään tästä mitasta ja kaikesta. Että... Ja tässä on just hyvä, että kun tää grippi on tosiaan tämmönen, niin kun, tässä lukee vielä tää cruiser, mutta tää on melkein tasapaksu koko matkan. Kyllä. Niin tästä voi pitää eri lailla kiinni. Eli just, että on se sitten klassinen grippi, joten näin, tai vasen käsi alhaalle. Tässä on se, että ei pidä sekoittaa tätä mallia semmoiseen armlockiin. Tää on tarkoitus, että osoittaa silti meidän napaa kohti toi putterin pää. Kyllä. Ja sitten me pidetään, ollaan me vasen käsi alhaalla, oikea käsi alhaalla. Ja tästä semmoinen korkeus, mikä tuntuu mukavalta. Ja sitten annetaan vähän niin kuin vastapainona ja annetaan mailan tehdä. Ja sitten vielä loppukevennyksenä, että Juhon kanssa kun matsotaan ensi kesänä ja sit saa niinku gripin mittaiset annetaan, niin Juholla on tämän mittaiset kannet. Onko löydetty mailat? On löydetty mailat. Hei. Uskomattoman hienoa työtä. Musta tuntuu, että me löydettiin paljon hyvää tänään. Just tehdään ne viimeiset päätökset siitä rautojen jälkeen, mitä tapahtuu. Joo, katsotaan vähän ne gabit, miten ne menee hyvin, mutta vaihtoehtoja siihen oli. Kyllä. Nyt me vaan päätetään, että mitä me halutaan ja mitä me toivotaan siltä osalta bagista. Kyllä. Ja tää putteri oli vähän semmonen, että sulla oli vähän toiveena, että tommonen paksumpi, mutta muuten tosi klassisen näköinen voisi olla aika kiva. Ja nyt on aika siistiä, että tää julkaistiin tosiaan ihan vastikään. Ja Tää on hieno. Mä suosittelen kaikille, että kannattaa käydä kokeilemaan. Nimittäin pikkusen painavampi, tää tuntuu niin helpolta. Joo. Niin helpolta tää, että tää on niinku tosi tasapainoisen tuntunen. Kyllä. Ja se varsinkin sit, kun meillä on se muutama euro siinä putista kiinni, että meneekö se vai ei. Niin mieluummin mäkin haluaisin mailan, mikä tuntuu, että se ei tarvi ylikontrolloida itse sitä, vaan antaa sen liikkeen mennä. Kyllä. Tästä viimeinen upotus vielä ja sitten kotimatkalle kassan kautta. Helppoa. Hankkikaa cruiseri. Muistakaa tilata ja kattokaa muidenkin testit, mutta tämähän se paras oli. Aina me pärjätään ja... Kyllä. Toi oli ihan kulta. Häh?